Näyttelijänä tavallinen päivä täällä. No, päivät alkaa aina alkulämmittelyllä. Tavallinen päivä. No, alkulämpölähän se alkaa. Päivä oikeesti niinku alkaa tosi hyvin sen jälkeen. Joo, sinä herää. Lämpön jälkeen, eikö me ruvetaan niinku heti tavallaan käytäntöön? Pistää niinku käytäntöön, että niinku kokeillaan itse tosi aletaan heti tekemään. Minä olin. Minä olen. Kiitos. Ja mua kiinnostaa myös niinku se elokuva-tv-alan muutkin hommat, niin se on ehkä kiva, että pääsee tekemään yhteistyötä ja tutustuu siihenkin puoleen. Me saadaan näytellä heidän projekteissa ja he saa niinku kuvata ja opiskella siinä heidän juttuunsa. Se on ollut mun mielestä aika antoisaa. Joo. Joo. Kyllä, molemmille osapuolille. Elämän? Okei. Sinä haluat elämän. Kyllä mä ainakin en skippaisi yhtäkään koulupäivää. Joo. Jos on niinku mahdollista. Jännitykseltä ei voi välttyä. Juu, jännitykseltä. Voi jännittää joka päivä. Ai vieläkin? Joo. Ai. se on ihan hyvää jännitystä. Ei kannata ottaa paineita, kun täällä on paljon monenlaista porukkaa ja niin kun monenlaisia ihmisiä ja silleen, kyllä suurin osa ottaa mukaan juttuihin. Kaikki on niinku yhtä suurta perhettä vähän. Niinku. Joo, niin se mulla sitten vapaa-ajalla kanssa. Niin, vapaa-ajalla me hengäillään kanssa tosiaan. Tässä ei ole vaan semmoista, että koulussa hengataan ja sitten vapaa-ajalla mennään muualle, vaan niinku, että me ollaan niinku ihan koko ajan niinku kiinni toisillamme. Itellä oli ehkä se, kun mulla isoin oletus oli se, että joo, tää kestää 10-3 ja se on siinä, sit mä lähden töihin, ja that's it. Hupsista, mä oon täällä vielä 8 aikaa illalla tekemässä juttuja luokkaisten kanssa. Minä olin pieni tyttö kuorimassa perunoita. Porukkaan mahtuu erilaisia tyyppejä, erilaisia temperamentteja. Se, että sä oot semmonen hiljaisempi tarkkailija, niin myös siitä voi olla apua näyttelijän työssä nimenomaan, että sä kiinnität huomiota asioihin. Sellaisiin asioihin, johon se välttämättä se, joka on koko ajan äänessä, ei kiinnittäisi huomiota. Yeah. Kaikki haasteet vastaan, mitä tulee eteen, älä pelkää mitään, lähde kokeilemaan, se on hienoa. Joo, rohkeasti. Rohkeasti vaan mukaan. Uusia juttuja päin. Niin, kannattaa mennä sinne mukavuusalueen ulkopuolelle. Ehdottomasti. Minä murtaudun ulos kaikista raameista, joihin minua yritettiin survoa! Minä olin piru ja perkele! Kaikki on kivaa täällä. Se on kivaa. Se on pakotettu. Kaikki on kivaa. Eikö ihan oikeasti kaikki on kivaa? On siis kaikkea, mitä ollaan tehty, on oikeasti kivaa. Tää perustuu oikeasti siis, me teette kaikkea tanssimista, näyttelemistä, teatteria. Tulee olemaan niin kiva vuosi. Ja laulamista. Ota kaikki avoimin sylin. Ja ota. Ota hyöty irti koko vuodesta. Täällä on paljon asioita, mitä sä voit tehdä myös näyttelemisen lisäksi. Sä voit äänittää, sä voit tehdä projekteja sinne ulkopuolelle ja käyttää hyödyksi täällä olevia juttuja. Niin, ota kaikki hyödyksi vaan. Mitä? Se on periaatteessa. Sitähän on tapahtunut.